Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Mäkin oon työurallani jonkunkin verran matkustellut ulkomailla. En nyt enää pitkiin aikoihin, mutta silloin aikanaan kun oli Nokian menestysvuodet, niin sen perässä tuli sitten matkustettua ympäri palloa. Ja mikä oli sitten paras maa, missä mä oon ikinä käynyt työmatkoillani ja muutenkin? Niin mä oon ollut Ranskassa syömässä jotain helvetin Välimeren kalaa ja jossain muissa paskamaissa. Et kyllähän se nyt ihan helposti on ollut paras maa kaikista on ollut jenkit. Tietenkin. USA! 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 Go! Ja tää ei sitten mitenkään liittynyt mihinkään Trumpiin. Mitään vitun Trumpeja ei keksittykään silloin, kun mä oon käynyt Jenkeissä. Ja joten, jos Jenkit on maailman paras maa, niin eikö siellä nyt ole tehty maailman parhaat autotkin? Okei, nyt monet rupeaa jo muistamaan mun kovasanaisia jenkkiautomanauksia, ja niinhän sitä on tullut tehtyäkin, mutta ei Amerikkaan, koska nekin on ihan vitun paskoja. Kaikki, jotka jenkkiautoa harrastaa, tietää, että paskojahan ne on vittu. Miksei voi olla rehellisiä? Jos ollaan rehellisiä, niin nämä on paskoja. Koska me ollaan sekopäitä, tähän nyt sitten se cricket soundi. Tiit, tiit, tiit. Miten se menee? Nyt kun on vähän aikaa ollut taukoa näistä jenkkiautoista, ollaan harrasteltu kompiladoja ja muita Datsuneita ja tällaisia, niin nyt paluu jenkkiautoihin. Rehellisiin jenkkiautoihin, eikä tietenkään mihinkään nykyajan jenkkiautoihin, vaan siihen semmoiseen jenkkiautoon, mitä niin sanottu jenkkiautokulttuuri, mikä on lainausmerkeissä keksitty tuolla Ruotsissa, niin semmoiseen jenkkiin. Okei, onhan meillä koko ajan ollut tää meidän metsälöytörampleri tietenkin. Ja myös tietenkin se meidän Cadillackin. Mutta sitten tommosia niinku perusjenkkiautoja ei ole tässä nyt ollut, kun on harrasteltu näitä muita välissä. Mutta nyt paluu. Kaveri ehdotti, että hänellä olisi tällainen. Itse asiassa siinä kävi sillä, että se huomasi, että mulla oli nettiautossa yksi meidän paskoista myynnissä. Ja se ehdotti sitten vaihtoa, että saataisiko vaihto, ja mä sanoin heti, että nyt ruvetaan muuten vaihtamaan. Ja kyllä. Nyt ruvetaan sitten puhumaan. Nyt voidaan saatana aloittaa se puhuminen sitten oikeesti, kun on harrasteltu tähän asti kompiladoja. Ja totta kai niitä harrastetaan jatkossakin. Nää on nyt läppää sitten kaikki, älkää nyt ottako liian tosissaan. Läppää. Mutta joo, mikä tää on? Kyllä! Eli Ruotsissa keksitty kulttuuri Pilsner Bil, eli suomeksi lauluautoja. Ja tarkemmin sanottuna tää on siis Servoletin Caprice Classic STV, eli Station Wagon, eli farkku. Eli Caprice Classicista yleisesti puhutaan. 88 vuosimalli ja 307 Oltsin koneella, joka on siis alkuperäinen tässä. Nää Servoletti on siis käyttänyt Oltsin koneita. Eli ei niin, että tähän olisi vaihdettu Oltsin kone. Ja tiettävästi TH700 laatikko sen perässä, ja toivottavasti se on R4 eli ylivaihteella. Kaasarina on Rochesterin Quadrajetti. Ne Rochesterit on aika huonomaineisia, mutta tässä se nyt tuntuu toimivan. Niin ei kosketa siihen nyt ainakaan vielä tässä vaiheessa, niin kauan kuin se pelaa. Tuli siis eilen ja en oikein tiedä tästä nyt sen enempää, en tiedä tästä mitään. Tässä kävi niin, että kun me tätä käytiin hakemassa, niin päästiin 100 metriä, niin etujarru hirtti kiinni täältä vasemmalta. Ja hirtti sitten ihan kirjaimellisesti kunnolla.
Eli vaikka tällä ajoi eteenpäin, oli liukas märkä keli, niin tällä pystyi ajamaan kyllä eteenpäin, mutta sillä lailla, että rengas oli lukittuneena. Se raahas jarrusatulan palat levyyn niin lujaa, itse asiassa kirjaimellisesti hitsaantui kiinni, että toi ei pyörinyt ollenkaan toi rengas. No me saatiin siitä sitten ajettua semmoiselle pienelle parkkipaikalle saman tien, niin väkisin painoin kaasua, kun tässä on V8, niin väkisin painoin kaasua, niin saatiin ajettua, vaikka toi rengas ei pyörinytkään. Ja noi jarrupalat oli tosiaan niin hitsaantunut kiinni, että se ei pyörinyt. No siitä muuta kuin tunkilla auto ylös ja sitten semmoisella liukutapeillaan tuo jarrusatula kiinni, niin siinä oli kuusiokoloavainta tarvi ja semmoista ei löytynyt, pitää lähteä Motonetista hakemaan näin poispäin, mutta kyllä me päästiin siellä sitten jatkamaan kotiin ja kotiin sitten tultiin ihan nätisti, ei siinä sitten ollut sinänsä sen ihmeellisiä ongelmia. Mitä nyt pakoputki tippui maahan niin tossa pihatiellä, niin kuin näkyy, se on tuolla, eikä sitä tarvi klarnaa. Eikä sitä tarvi ihmetellä, kun näkee kuinka matalalla se oli. Ja se oli siis näin matalalla, eli tuollakin onkohan tuolla alle sentti maahan, että pakoputkille pitää tehdä jotain. Ja siinähän ne isoimmat ongelmat jo tulikin. Tää ei oo katsastettu. Tässä on mennyt tasan kuukausi sitten katsastus umpeen. Mut siinäpä ne isoimmat ongelmat tulikin. Ja kaveri kyllä hienosti kehu kaikki ongelmat, mitä tässä on. Että nimenomaan toi pakoputki pitää tehdä uusiksi. Ja nyt se pitää kirjaimellisesti tehdä, kun se putos maahan. Ja sitten tosiaan se jarrusatula tuolta. Mä nostin sen sitten, otettiin jarrusatula irti ja nostin sen vaan nippusiteellä ylätukivarteen kiinni, pääsitte näkemään sen kohta. Niin sillä lailla tultiin ilman toista etujarrua, sitten tultiin kotiin. Ja kolmas ongelma, mikä huomattiin tuossa eilen, niin valoissa toimii kaikki paitsi jarruvalot. Mutta lupaavana asiana, niin tää lisäjarruvalo toimii. Se toimii, mutta muut varsinaiset jarruvalot ei toimi. Eli pitää ruveta vähän sitä tutkimaan, missä se johtuu. Onko se nyt ihan perus sulakkeista? Karu, ei sinne. Alkaa katsoa, on sulakkeista nyt tietysti aloittaa. Molemmat, kummankaan puolen jarruvalo ei pala, niin silloin voisi olettaa, että se ei ole polttimo, vaan sulake. Tai sitten joku muu häröily. Mutta jarrupolkimen katkaisija toimii, koska tää toimii. Jos ei mitään muuta keksitä, niin varastetaan sähköt jarruvalolle sitten niin tosta keskeltä noihin. Se on sitten se viimeinen konsti, mutta ei nyt heti lähetä. Ei lähdetä nyt heti kötöstelemään. Yritetään ensin korjata niin kuin oikeesti. Täällä on paljon työkaluja mukana. Meikäläisen työkalu. Tuli jotain takajousia. Täällä on paljon kaikkea roskaa ja kaikkea tällaista. Sitten täällä on vähän tällaista. Mutta tää on muuten niin. Se jäi kertomatta. Tää on pakettiauto. Tämähän on pakettiauto, eli täällä on niin sanottu kova penkki takana. Ja siellä on paljon mun työkaluja tavaraa mukana, kun tiedettiin, että aika akuuttia yksilöä ollaan hakemassa, niin otettiin hyvin työkaluja mukaan. Mutta sitten täällä on kyllä paljon kaikkea roskaa. Ihan sika paljon kaikenlaista, että noi pitää kaikki tyhjätä tuolta. Mutta juu, ihan kuhtalainen. On todella pieni ratti. Mulla ei ikinä ollut ketjurattia ennemmin, mutta nyt on sitten todella pieni ratti. Tuli muuten toi alkuperäinen ratti mukaan ihan hyvä sillä lailla kyllä. On jumalauta pieni, mielenkiintoinen ajaa, mutta siinä on ohjaustehosti. Ja tuolla on kaikkea romua ja resua ja kaikkea paskaa on joka puolella, mutta ne sieltä otetaan pois. Tommosia isoja poppujakaan mulla ei ole ikinä ollut. Tässä onkin sitten heti 2. Kattoverhoilua ei tietenkään oo. Sitten täällä roikkuu jotain tällaisia. Mut joo.
Toisin kuin esimerkiksi nuo ladat, joita mä oon halunnut vuodesta 2022 lähtien, niin tää on nyt jo enemmänkin semmonen, että tästä voi jo sanoa, että tällaista mä oon aina halunnut. Eli tämmöstä mä oon halunnut siitä lähtien, kun näitä nyt on ollut olemassa. Eli siellä 80-luvun puolenvälin paikkeilta mä oon halunnut tällaisen. Ja nyt on. Nyt on. Täällä muuten huomasin tuossa jossain välissä, että täällä on Xiuro Cruisingsin tarra. Täällä on ollut 2 vuotta sitten. Ei kun niinku... Täällä on oltu viime kesänä. Ei päättyneenä kesänä, vaan viime vuoden kesänä Xiuro Cruisingissa. En muista tätä autoa sieltä, mutta siellä nyt oli muutama muukin auto. Että... Joo, tästä tää kai alkaa. Katsotaan nyt, mulla on niinku vähän tullut näiden videoiden kanssa sillä, että mä vaan haluaisin niinku tehdä enkä keskittyä siihen kuvaamiseen, mutta yritetään tehdä jotain vähän kuvailla teillekin. Joo, eli tällainen Caprice on nyt sitten meillä. Joo, Olssin 307. Matching Numbers, alkuperäinen kone. Tuolla jossain alla se rohkesteri sitten on. Pyyhkijät ainakin toimi. Mä en tiedä toimiiko pissapoikaas. Sitä ei ole kokeiltu, mutta pyyhkijät toimi, kaikki valot toimi, paitsi ne jarruvalot. Tuolla on hyvin nestettä. Tuolla on hyvin nestettä tuolla jarrunesteessä. Sitä lisättiinkin eilen, koska se jarruepisodi. Tosi pieni akku, tommonen hömppäakku. Mutta paljon lähtee tuota kaapelia, paksua kaapelia, menee tonne takaluukulle. Ja sillä mä tämän homman aloitinkin, että mä rupesin tuota takaluukkua putsaan, koska siellä oli niin paljon mun tavaraa, puhumattakaan kaikkea muuta roinaa, niin nythän tää näyttää tosi hyvältä. Eli tää on muuten aika iso. En tiedä välittyykö kameran, mutta tää on riittävän iso. Täälläkin oli kaiken näköistä. Ja siinä on nyt enää muutama jotain listoja, en tiedä mistä ne on. Sitten on noin uudet jarrupalat, ne tuli mukana. Alkuperäinen ratti, voi tarvita leimalle, en tiedä. Ja sitten on paljon kaapeleita. Noita kaiutin kaapeleita, niitä ei ruvennut repiä irti, koska voi olla, että tulee itsellä jopa tarve. Tuolla on muuten tuonne lokerikko, siellä on varmaan vielä jotain. Ja tuolla, mutta noihin lokerikoihin en ole vielä kattonut jo. Tommo on putsannut ja ton. Ihan hyviä löytöjäkin täältä tuli tehtyä. Löytyi iso kasa nippusit, ei kun noita letkuklemmareita tosi paljon. Tosin ihan liian isoja sellaisia oliko se 50-70 milliä, tosi isoja, ei semmosella tee mitään. Mutta niitä löytyi oikein laatikollinen. Se oli semmonen löytö. Ja sitten hyvä tratti löytyi, millä kaataa bensaa, noin jarrupalat. Sytkäreitä on löytynyt useampiakin, se on hyvä homma, että niitäkin on löytynyt. Sitten yksi sokerinpala, radion semmoset isodin liittimet, hyvä homma sekin. Sitten 13 millinen avainlöytö, oikein hyvin kelpaa. Ja kattokaa, mulla ei ikinä ollut tällaista. Tällainen termomeetteri. Piilteema. Tällainen etänä toimiva lämpömittari. Mulla ei ole koskaan ollut tällaista. Nyt on. Hemmetin hyvä. Mutta tosiaan niin kuin näkyy, niin tavaraa on vielä purkamatta. Mutta mä nyt noin saa jäädä nyt vähän myöhemmäksi. Sen takia mä rupesin tätä purkaa nyt tätä. Kohan mä voinut ruveta tekemään mitään, kun mulla oli kaikki työkalut ja kaikki täällä. Mutta alkotilaa mä en ole vielä putsannut, mutta penkkikin on nyt putsattu. Että tämmöistä putsaushommaa on nyt vasta alkuun. Nyt voi sitten ruveta tekemäänkin jotain, kun on työkalut täältä sisältä otettu rojun keskeltä pois. Joo. Sitten vaan jatketaan. Olisi hauska saada toi radio toimimaan. Radio olisi kiva. Ja tossa on jonkunlainen radio, aika hienokin. Yllättävän hienokin itse asiassa. Siinä on vaan joku teippi. En tajua ton teipin merkitystä. Ehkä se jotenkin pitää tämän paneelin kiinni. Tää paneeli varmaan muuten irtoaa. Mutta tähän näitä nappuloita voi edes painaa, kun ei tossa on toi teippi. Niin leikataanpa toi teippi niin tästä näin. Niin tosta noin leikataan, että nappuloita pystyisi painaa ja näkee tosta näytöstä jotain. Mutta ei uskalla kokonaan leikata, kun mä luulen, että tähän on tahalleen laitettu. Tää varmaan tippuu tää etupane. Mutta virrat siihen tulee, niin olisi ihan mukava kokeilla.
Olisi ihan hyvä saada. Voisi aloittaa tämmöisistä helpoista hommista kerrankin, että laittaa radion kuntoon. Joo, jatketaan siinä. A few moments later. No niin, siinä soi hienosti ja tosiaan mattopuukolla teippi tosta pois tästä eestä ja nyt näkeekin jotain ja pitihän toi radio käyttää irti. Eihän se antenniliitin ollut kiinni. Moikka! Antenniliitin ei ollut kiinni, ei tarvinnut kun tökätä vaan takaisin mankan perään. No kun toi nuoriso ei kuuntele radioa, niin eihän ne tarvitse mitään antenniliittimiä. Ja sen lisäksi vielä tuolta nostaa toi antenni ylös, niin joka alkoi kuulua. Tää kuuluu nyt. Taitaa kuulua kirjaimellisesti vaan yhdestä täältä. Oho, tää lähtee nyt. Eiks tää nyt pysy tässä sitten? Tästä liittyy tonne. Ei se tässä niinku molemmilta puolet. No, nyt se pysyy. No. Ei tästä kuulu kirjaimellisesti kuin tosta. Ei kuulu edes tuolta toiselta puolelta. Onkohan tässä jotain asetuksia joskus ollut jotain? HTA on. Moikka! Album artist Bertan date. Title artist name. Noin. Function. Radio control. Audio control, sinne me halutaan mennä. Ei tää kuulu kuin yhdestä kaiuttimesta. Tuolta feideri, palanse. Kato, kyllä sieltä kuuluu muuten. Joo, kyllä sieltä kuuluu. Ja toi on leftistä kuuluu jotenkin paremmin. Vois laittaa vähän. Nyt kuulostaa ihan niinku kuulostaa tuolta vasemmalta, vaikka mä oon tässä keskellä. Pitäis laittaa vähän ärrää vähän, niin tasot kuulostaa tasammalta. Nyt mä pääsee pois. En tiedä, miltä pääsee pois. En tiedä, miltä pääsee tästä pois. No, ei se mitään. Radio kuuluu. On kyllä niin. Ihan järkyttävä soundi nois. Mutta taakse tulee kovastikin letkuja ja... Mites tää täällä? Johtoja, niin jätetään ne supparivajohdot sinne niin ton pitäis mennä jotenkin tonne noin. Ja sitten sen sais painettua paikalle. Kyllä, siinähän se on. Siitä vaan puuttuu ruuhu. Toimiikohan muuten nää tällaiset? Laitaanpa virrat. Ei oo mitään käsit. Kato, toimii. Ei mene ylös! Ei! Ei mene ylös! Ei jumalauta! Perus amatöörivirhe. Mä tätä ihan samaa siis mietin. Ei vittu! Se yksi päivä, että näistä niinku hyvin Takalasit ei kulje. ei. Ei jumalauta, mikä perus virhe. Ei vittu! Nythän tää ikkuna ei saa kiinni. Pitääkö tätä kuitenkin vähän kattoo sittenkin tätä? No, täällä on vaan tämmönen kasapak, täällä on iso liiti ja kasapaksuja jo. Ei vittu mikä virhe tuli nyt tehtyä. Oikein amatöörivirhe, eihän se mene ylös. Miten se on nyt saatu ylös, ettei saada sisälle? Sitä tarvitaan niinku... Putsausta nyt jokaisessa saatana röörissä, mitä tässä talosta löytyy. Ja sit oot silleen, ai tääkin. Penkki meni eteenpäin, mutta ei taaksepäin. Ei helvettiä, nyt se meni vähän eteenpäin.
Nyt se meni vähän eteenpäin ja se oli jo muutenkin liian edessä ja sit se ei mene taakse. Mutta ei, tää on kyllä paha tää lasi. Saako tota nostettua käsin nyt totalla? Tää on kyllä todella paha. Joo, yritetäänpä ihmetellä. Video poikki niin saatanasti. A few moments later. Lisätäkseni tätä mun kärsimystä, niin mä vedin sitten ton lasin kokonaan alas, kun mä ajattelin, että sitten, ettei tässä nyt enää mitään menetä, että jos se kerran nousee, niin vedetään se kokonaan alas, jos se sitten lähtisi ylös. Kun jossakin autoissa on niin, että sitten kun se on ihan alhaalla, niin sitten se jostain syystä ihmeen syystä lähteekin sitten. Mutta ei tietenkään nyt. Eli nyt se on sitten kokonaan alhaalla. Tää lähti onneksi pelaan sentään tää penkki, tosta forwardia, eteenpäin penkkiä ja tosta taaksepäin. Se sentään toimii. Ja mä pistin tuolta noin kynnyslistasta tohon johtoon kaivoin vaan tommosen johdon. Se nyt näytti, että se nyt on todennäköisesti toi, niin se onkin. Ja nyt kun tästä painaa tästä kytkimestä alaspäin, niin syttyy valo. Ja kun painaa ylöspäin, niin syttyy valo. Eli tässä on se hyvä puoli nyt, että nyt me tiedetään, että kytkimessä ei ole vika. Koska sitä mä epäilin ensimmäisen, että tää kytkin ei toimi. Eli mutta huono puoli on se, että tää on nyt joku paljon isompi ongelma sitten. Mutta nyt me tiedetään, että kytkimessä ei ole vika, niin jostain syystä se ei nyt lähde sitä nostamaan. Että hyvin mielenkiintoista. Nyt menee mielenkiintoista. Tää on pakko alkaa purkaa tää koko ovi tästä. Tää oli tämmönen nyt ihan ekstra homma, millä ei niinku pitänyt tapahtua ollenkaan. Mutta nyt ainakin muistaa, kun se sitten saadaan ylös toi lasi, että sitä ei enää koskaan avata. Tai yritetään korjata se niin, että se toimisi. Mutta tosi kurja homma. Tää nyt tuli tämmönen ihan ylimääräinen asia tähän, mutta nyt tiedetään, että kytkin toimii. Onneksi tää penkki ei mennyt sentään rikki. Noin eteenpäin ja noin taakse. Se saa olla ihan taka-asennossa. Joo, nyt mä oon purkanut vaan näitä ruuveja tästä ja vähän tätä, että tää lähtee täältä auki, mutta sit kun mä huomasin, että täällä ei oo käyty. Täällä ei oo käyty. Täällä on alkuperäiset nämä liimat kaikki täällä. Ei tätä ole otettu irti. Ei tätä edes tästä niinku, tää pitää sitten repimällä repiä irti. Ei täällä oo käyty. Niin rupes vähän epäilyttään, että ja miten niinku leimallakin. Kyllähän ne leimalla laittaa ikkunan alas just sen takia. Sehän on yksi korjauskehotus, että jos ikkuna menee alas. Niin rupesin sitten vähän googlettelemaan, niin siellä tuli ihan hyviä vinkkejä, että samaan aikaan kun käännät tätä switchiä, niin samaan aikaan vedät oveen niin kuin kiinni ja auki. Eli tarkoittaa, että tuo johtosarjassa tuolla olisi vikaa. Se oli ihan hyvä vinkki. Samoin se, että laittaa oven kokonaan kiinni ja sitten vasta kääntelee näitä. No itse asiassa vielä niin kuin molemmilla puolillakin jopa molemmilta puoliltakin ovet kiinni, mutta ei sekään auta. Ja sitten tuolla Fuse-boksissa, tuolla on tommonen sulakerasia, niin näille ei ole näille Power Windowsille, mitä nämä on, sähkölaseille, niin näille ei ole varsinaista sulaketta, vaan niille on semmonen sirkuitti, break circuit vai short circuit, mikä se oli. Mutta sillä nyt ei voi tehdä mitään. Sen mä otin sieltä, käytin irti ja putsasin ja näin, mutta siitä ei näe, onko se niinku rikki vai ei, kun se ei ole sulake, se on joku semmonen sirkuit. Sulakkeen näköinen sinänsä, mutta umpirautainen. Mutta mä uskon, että se ei nyt ole siitä kiinni, koska tää niinku naksuu nyt tuolla oven sisällä naksuu joku, kun mä väännän alaspäin. Mutta sit ylöspäin ei tapahdu kyllä mitään. Et kyllä mä luulen, että kyllä mun on kerta kaikkiaan pakko nyt ruveta pääsemään tonne sisälle. Ruveta vaan purkaan, kun ei tässä nyt nämä peruskonstit oikein auta. On vähän lievästi sanottuna outoa. Vitsi, mua harmittaa tosi paljon, kun mä en pääse nyt tekemään noita oikeita töitä, mitä tämän kanssa piti ruveta tekemään. Eli etujarrua korjata ja pakoputkeja ja näin. Et tuli tämmönen ihan täysin ylimääräinen asia taas tähän, mitä ei niinku ollut millään tavalla tiedossa. Mutta tätähän se aina on. Nämä on aina tosi harmillisia, kun tulee joku tämmönen ihan uusi sitten. Ei auta kun ruveta nyt purkaa. Ei toi kirveelläkään. Mä oon käyttänyt virtoja irti ja pois ja kaikkea mahdollista, mutta ei.
Ei auta korota purkaantaa ovea ja päästä sinne moottorille. 1 hour later. Joo, hyvä, ettei ruvennut purkamaan enempää tätä ovea. No täältä alaosista tuli irrotettua ja nää kaikki, mutta ne nyt on vaan ruuveilla. Varmaan meni nyt jotain rikki tuolta niitä niitä muovisia nippeleitä, mutta tästä kun tästä kytkimeltä lähtee sininen ja tämmönen ruskea, niin ne on kirjaimellisesti tossa ja tuolla ne menee tohon moottorille. Ei tonne niinku pääse purkamatta tänne enempää. Tätä pitäisi saada purettua enemmän tätä. Mutta tuolla ne johdot menee. Tuolla näkyy liitin ehkä. Ja kyllä se edellinen omistaja oli oikeassa, että kyllä se vaan tästä johtuu tästä paneelista, mutta en mä tällä paneelilla saanut sitä niinku. Tää oli niin outoa näitten eri kytkien, että johtojen toiminta. Tää on aika erikoinen systeemi. Niin näissä on niinku miinusta silloin kun niitä ei käytetä. Ja sitten kun niitä käytetään, niin niihin tulee plussaa. Ja tässä oli se erikoisuus, että tää rikkinäinen kytkin, eli tää vasen etu, niin näihin molempiin tuli plussaa näihin nastoihin, niin eihän se voi toimia, koska nämä on kirjaimellisesti samat johdot, tää ruskea ja tää sininen, kirjaimellisesti samat, jotka menee tonne noin ja tonne moottorille. Niin eihän se voi toimia, jos tulee niinku plussaa molempiin. Niin tämä johto nyt tästä poikki ja toi maihin sitten tohon, mulla on tuolla maassa toi maihin vaan toi johto, niin silloin moottorille lähtee tästä sinisestä plussaa ja ruskeasta maata, niin silloin se lasi lähti heti ylös, et ei sen kummempi. Piti vaan tajuta, meni tässä ihan hervottoman kauan aikaa, kun ei oikein ymmärtänyt, kun nämä on tämmöisiä kaksitoimisia nämä johdot, että niihin tulee sekä plussaa että maata, riippuen missä asennossa ne on. Mutta toi kytkin tossa niin käytännössä rikki, tää kytkin paneeli niin tässä vaikka, tää on liitin tää musta osa tässä ja sitten tää kromin juttu, niin tommosen voisi niinku vaihtaa, mutta joo. Sillä mä nyt sen sain ylös ja nyt siihen ei kosketa, perkele. Leimamies sen sitten tietenkin. Nyt olisi järkevintähän olisi nyt laittaa nämä takas yhteen, koska silloin kun nämä on yhdessä, niin silloin tämä lasi menee taas sitten alas kyllä. Ja sitten kun tähän tuo maata, niin silloin se menee ylös. Että kyllä toi kytkin on rikki. Se ei osaa tuoda maata silloin tähän, kun painaa ylöspäin. Nythän leivomiestä varten olisi järkevintä ehkä laittaa nämä yhteen. Koska leimamies sitten kokeilee, että meneekö lasi alas, niin sitten se lasi menisi alas. Ja se ei kokeile tyypillisesti meneekö ylös, niin sillä voisi pärjätä sillä. Ja sitten voisi vaan itse koijata tohon. Tätä ei voinut tehdä niin, että tähän tohon maahan, että tähän nastaa vaan toi maata. Se ei toiminut sillä lailla. Kun mä toin tähän, koska tää kytkin on jotenkin täältä rikki, niin sen takia piti niin kuin moottorin päähän tätä johtoa piti tuoda maata. Voisihan se muuten kokeilla, että menisikö se sillä lailla. Noin, nyt se on laitettu sokerinpalalla takas kiinni toi mun katkos. Se johdatteli mut ratkaisemaan tämän asian, kun sen katkas. Nyt kun tästä vetää alaspäin, menee alas, mutta ei mene ylös. Ylös ei mene. Ja nyt voisi kokeilla, että pitäisikö räpsähtääkö jos ton laittaa maihin nyt tosta, kun vetää alaspäin. Kyllä tää melko sekava tää tilanne on. Tähän ruskeeseen kun laittaa plussaa, niin tää ikkuna menee alas. Ja sitten kun siihen niin se lähtee heti menemään alas. Näin, kun tähän laittaa plussaa, ikkuna menee alas. Ja sitten kun tähän samaan kohtaan ja painaa ylös nappia, niin se menee ylös toi. Kyllä tää niinku melko sekava on tää systeemi, mutta mut joo, nyt on ikkuna ylhäällä, se ei haittaa, se on nyt tärkeintä, että se on nyt ylhäällä. Jos siitä tulee korjauskehotus, me ostetaan uusi tää paneeli, tää on niin erikoinen, että eihän tästä nyt ymmärrä. On niin erikoinen kytkentä kyllä, mutta ikkuna on ylhäällä, saatiin nyt jotain kuitenkin tehtyä. Pitää kasata vielä ovi. 1 hour later. On hyvin putsattu täältä sisältä tätä roskaa pois. Takajalkotiloista vaimo on auttanut. Saatu jo niinku ihan järkevän näköiseksi tää. Takarekisterikilpi on kiinni. Ovi on kasattu. Ikkunan saa nyt alas. Ja mulla on kikka, miten mä saan sen ylös, mutta sitä ei suoraan saa tosta kytkimestä niin kuin näyttää. Nyt vois kokeilla käyntiä. Auton käynnistäminen aina ostopäivän jälkeisenä päivänä on aina mielenkiintoista, koska tyypillisesti on sit se, että sit onkin wow. Ja akkuhan on huono. Mutta katsotaan nyt miten tän kanssa
toinen mielenkiinto, että miten tää lähtee käyntiin, että onko tässä niinku ryyppyä. Tässä ilmeisesti on sähköryyppy. Toimiiko se? Pitääkö painella kaasua, eikö pidä? Tää on aina ennättävää että kaasariautojen kanssa tää kylmäkäynnistys. Ja kylmäkäynnistys nyt sitten ekaa kertaa, niin pääsette mukaan, kokeillaan. Laitan virrat. Meillä on ollut kyllä tosin toi akkulaturi on ollut kiinni. Mä otin sen nyt irti, että se on ollut kyllä yön kiinni. Ja eikä tässä siitäkään ollut kyse, että se mun kaveri olisi tän niinku käynnistänyt jo itse aiemmin ennen kauppoja. Sehän on perushuijaus, mitä autoliikkeet tekee, että ne käynnistää sen auton ennen kuin sä meet sitä ostamaan, niin sillä tekosyyllä, että se on mukaan sitten sulle lämmin. Tietenkin se on käynnistetty sen takia, että se lähtee sitten paremmin käyntiin lämpöisenä. Mutta nyt on mielenkiintoinen nähdä. Ja tässä ei ole kyse siitä, että myyjä olisi mitenkään huijannut tai mitään, koska se oli itse asiassa minä, joka tämän sain käyntiin sieltä, kun tää haettiin, että kylmänä. Kokeillaan, laitetaan virrat. Jos mä polkaisen nyt etukäteen vaikka 2 kertaa. Noin, ja sitten ei tähän mitään. Kaasua vaatii selkeästi. Painetaan vähän enemmän. 3 kertaa. Hienosti lähti. Ihan piru hieno. Viina vinkku. Ja tyhjä käynti. Ja tyhjä käynti. Hihna vinkku. Se vinkkuminen loppui siinä. Ihan sika hyvin käyntiin. Vitsi tässä on hieno. On vähän erilaiset äänet kuin ladassa. Kyllä. Kyllä. Erinomaista. Kiitos kun katoit. Ei tää video vielä minkään loppu. Kyllä me sitten hihnaa kuitenkin kiristettiin. Tää ilmastoinnin kompurahihna on ihan jämäkkä, mutta tää on aika pitkä hihna tää. Laturihihna niin kiristettiin, nyt tääkin on jämäkkä. Ja tosiaan tässä on vähän saapimainen ratkaisu, eli tosta kiristysmutteri auki ja sitten vaan kireemmälle, niin se laturi nousee sitten ja takas kiristysruuvi kiinni. Hyvin helppo ja nyt on niinku jämäkkä tää hihna. Sieltä vähän lehtiä pois ja sitten ruvetaan ton etujarrun kimppuun ja meillä on tällä hetkellä etujarrusatula siellä makaa ylätukivarren päällä nippusiteellä pois käytöstä, että päästiin tää ajamaan kotiin. Niin ruvetaan kattoo siitä. No niin, ja tälleen me tosiaan ajeltiin kotiin, eli lukkopihdeillä jarruputki tukittuna ja nippusiteellä jarrusatula vaan tuolla ylätukivarren päällä. Ja täällä ei tosiaan siis kirjaimellisesti mitään jarrua siis ollenkaan. Koska toi oli aivan 1000 jumissa toi. Aivan 1000 jumissa toi jarrusatula. Koska sylinteri oli tullut niin paljon ulos sieltä männästä, koska jarrupalat oli kirjaimellisesti aivan loppu. Eli siis siinä se oli niin loppu, ettei sellaista pintaa ollenkaan. Se hitsautui kirjaimellisesti kiinni tähän levyyn. Niin tolleen pääsi ajamaan. Hyvin varovastihan tietenkin sai jarrutella, koska nyt puolsi tietenkin aika paljon, kun ei ole toisella puolella mitään jarrua. Älkää ikinä tietenkään tehkö näin, vaan kutsukaa hinausautot. Älkää tehkö tällä lailla. Älkää ylipäätään tehkö mitään, mitä me tehdään, niin älkää tehkö niin. Nyt mä otan pois tästä nippusiteestä. Mä rupean vähän selvittämään, että saanko mä painettua sen sylinterin takaisin tonne satulaan. Se on mielenkiintoinen tietää. Meille on tulossa uudet satulat. Mutta nyt onko tuolla koko sylinteri? Ja kyllä se muuten tuolla on joo. Ei se ole tullut ulospäin, vaikka me ollaan jarruteltu ajaessa varovasti. Koska on nuo lukkopihdit, niin sinne ei tule painetta. Mutta yleensähän ongelma on tietenkin se, että ton saa painettua takaisin tuonne sisälle, tuonne satulaan. Niin se voi olla mielenkiintoista. Mä rupean tekemään siitä. Toiseen tulee oikein tuonne paksu letku ja sinne tulee tommonen 1 liiti, missä on violettia.